Terve! Moro moro. Tiistai-aamun talentti jää tässä takana, niin talentti tarkoittaa lahjakkuutta, niin mikä tää talentti jää on? No, tää on niinku joka ikäluokasta muutama pelaaja pääsee tähän ryhmään ja täällä reenataan sitä aina tiistai-aamuisin. Mitä täällä reenataan tiistai-aamuisin? No, hyökkäjät, maalintekoa ja hyökkäjät niinku peliä ja sitten pakit ne viivapelaamista ja omassa päässä niin kiekon nostamista ja näin. Miten tähän talenttiryhmään pääsee? No hei, Sippemanot. Mä jo mykin jo enääkin olles, sinäkin olles tykkää. Pelaa braa, sensa. Sippeman hito treemme. Spelaa från olika olles tykkää. Kuka tähän valitsee? Onko se sun oma valmentaja vai tuleeko liigavalmentajat pyytää sua? Ehkä on mennyt från Egeslag-treenalle. Kuinka sut valittiin tähän ryhmään? No, meidän U18-valmentaja sanoi mulle, että oot täällä näin tiistai aamuisin. Siitä lähtien niitä. Koska tää tapahtui? Se oli siinä, kun viimeisiä harkkapelejä pelattiin varmaan ja alkoi toi aamuakatemia, niin siinä niin sitten sanottiin. No ja vaan numero hyvä första isen, se burnout hösten. Ja onko kiva? On, hei ruulit. Kuinka tää ero on normitreeneistä? No, keskitytään niinku enemmän niihin suorituksiin ja niinku siihen laatuun, että ja yksilöihin. No, hei lite mer se mera skott och mera såna träningar med pukko se. Miten tää tai miten se palaute eroaa siitä normi alkipalautteesta? No, se niinku tulee sanotaan niinku, että kuinka niinku näytetään vielä niinku, että mitenkä se niinku pitäisi tehdä ja on niinku helpompi tapa tehdä oikein ja ehkä silleen. Mitä sä oot saanut tästä talenttiryhmästä? No, omaan peliin justiin niin kuin saanut vinkkejä tuohon, että kuinka pelata viivassa ja tällä tavalla. No niin, ja se on edistänyt sun pelaamista. Kyllä. Oot sä oppinut paljon, kun sä oot ollut tässä näin? Johan ulla näin. Mä äsken mykin saa siikliheetu. Scott von Ulka vinkkaro. Mitä sä haluaisit oppia lisää talenttiryhmässä? Se käskän uvi betra po Scotto, passnumero. Ei ihan perusasiat niinkö? Joo. Eikö se ole niin vähän, että pitää treenata niitä perusasioita, että ne vaikeimmat asiatkin menee? Joo. Hei, nuso. Dilettas greinat, koska mä oon kunnon first.